Tervetuloa Pommijätkien pariin. Morjes! Viime videon jälkeen saatiin todella paljon palautetta, että tehkää kuivajääpommi. Ja tänään me tehdään. Mutta ennen kuin lähdetään tekemään kuivajääpommia, käydään hieman lävitte, mitä on kuivajää ja hiilidioksidi. Yes, eli hiilidioksidihan on meidän hengitysilmassa yleisesti esiintyvä kaasu. Sitä syntyy aina kun me hengitetään, ja sen lisäksi sitä syntyy hiilipitoisten tuotteiden palamistuotteita. Eli kun heitetään puuta nuotioon, syntyy hiilidioksidi, takkaan, saunanpesään, joka kerta syntyy hiilidioksidi. Kyllä. Sen lisäksi hiilidioksidi syntyy autojen pakokaasupäästöissä ja isoista tehtaista. Mutta isoista tehtaissa onkin otettu käyttöön tämmöiset hiilidioksidikaapparit, että me voidaan hyödyntää se tuotettu hiilidioksidi meidän jokapäiväisessä elämässä. Ja siitä hyvä esimerkki onkin tämmönen hiilidioksidisammu. Ja siitä päästiinkin kuivajäähän. Kuivajäähän on -78 asteista ja kuivajäätä käsitellessä on hyvä pitää suojavarusteita. Koska jos kuivajäätä joutuu esimerkiksi paljalle iholle, niin se aiheuttaa todella nopeasti palovammoja ja paleltumisia. Hiilidioksidia myös käytetään erilaisten virvokkeiden hiilihapotukseen. Laitetaan kuivajäätä hieman pulloon ja laitetaan korkki kiinni ja ravistellaan. Puolen litraan kun laitetaan gramman verran hiilihappoa, niin siitä syntyy 1 baarin paine. Eli jos tänne laitettaisiin vähän enemmän, niin tää voisi mäsähtää käsiin. Ja koitapa, siinä olisi fissyvettä. Tää on nyt sitä fish. Oho! Sihahti kun niin kuin olisi kaupasta hakea. Tää on kuule ihan ehtaa tavara. Tämä. Mitä sanoit siitä, että jos tänne laittaa liikaa sitä hiilihappoja? Voiko sitä laittaa? Ei sitä voi liikaa laittaa, mutta räjähtää. Siitä päästiinkin hyvällä aasinsillalla, nimittäin tämän päivän epistolaan. Suomen kuivajää antoi meille ihan järjettömän määrän kuivajäätä. Ja nyt lähdetään tonne räntsille, siellä on Henkka meitä venaamassa erilaisten astioiden kanssa ja katsotaan, että minkälaisia pommeja me saadaan tästä aikaan. Morjesta pundit! Morjens! Ja hei, tervetuloa tänne taas landelle. Kiitos, kiitos. Tänne on aina kiva tulla. Tänään vissiin vähän räjäytellään kuivajäätä, mutta mikä on päivän ensimmäinen epistola meillä? Meillä olisi ensimmäisenä tuotiin tänne muovipulloja. Ja mikä tässä on pointti, niin me koitettiin laittaa pienen määrää vettä kuivajäätä sisään, muutamia grammoja. Ja tämähän muuttui ihan kovaksi tää pullo. Joo, meidän faktahan on se, että tällä pullo kestää yllättävänkin hyvin painetta. Et 10 baari ei ole vielä mitään tällaiselle pullolle. Et uskon, että mennään pitkälti yli 50 baariin, että saadaan pulloa ensin halkeamaan kautta räjähtämään. Joo, ja se 50 baaria, niin saadaan siihen pulloon, niin laittaa tuommoinen puoli desiä siihen kuivajäätä, koska toi kuivajään niin paino on noin 1,5 kertaa verrattuna veteen. Joo, eli puoli desiä, niin tämä pitäisi tulla kaiken kaikkiaan noin 75 baarin paine. Nyt otetaan ensimmäisenä työkalukäyttöön tällainen 033 pikku vesipullo. Ja katsotaan, että miten tää pikkupullo räjähtää tästä meidän jäästä ja veden kombinaatiosta. Onks meidän masa valmis? Mä oon kuule ihan ready. Oot sä ready? Mä oon ready. Sitten sille vaan noin, hyvä, varmaan riittää kyllä. Sitten GoProt päälle. Korkki kiinni. Oi oi! Ihan kohta räjähtää! Ihan kohta räjähtää! Kattokaa tosta. Oh! Herra Jumala, mikä sound! Hieno! Kato, jätti roikkuu. Ja kuinka... Tosta noin vaan. Ja kuinka Yes! nopeasti räjähti vielä. Alright, eli tilavuus kasvoi 4 kertaa nyt suuremmaksi. Vähän vettä vielä pois tästä, eiks niin? Aika kiva. Ja 1,5 litraa jaraa pullokoko ja tää pystyy ehkä vähän räjähtää kovemmin kuin ton äskeisen pullon. Juu. Nyt on vaan ongelma, että miten saadaan tää jää tonne riittävän nopeasti noin pienestä reiästä. Katsotaan miten tässä käy. Ootko valmis? Mä oon aina valmis räjäyttämään käteni irti, eli ei muuta kuin... Ei muuta kuin let's mennä. Let's mennä. Älkääkä tosiaan tehkö tätä kotona. Tää on todella niinku... Varmaan riittää veikkaa. Ei turvallista touhu. Okei, valmiit. Lähtee. Lähtee saman tien. Ihan
Tuntuu, että kun kädessä kyllä lähti turpoamaan tuo pullo jo. Ja voi sanoa, että liikkuu aika pahasti tuossa päällä. Miten räjähtää? Oi vitsi, toi pullo on iso. Ihan järjetön rutina kuuluu. GoPro varmaan hajoaa, kun tässä vieressä veikkaisin. Ei hyvää päivää, toi pullo tulee isoks. Toi mäjähtää lujaa. Mä luulen, jos varokaa niin kaikkea teidän fyysisiä raajojanne. Vaan! Kautta mikä mäjä! Sitten taas mennään, eikä Matin uusi idea, vesimeloni vastaan tollanen kuivajääpommi. Joo, kun tämähän kuitenkin vastaa niin kuin aika lähelle tuommoista ihmisen ihoa, niin kuvitellaan nyt, että tää on meidän tämmönen stunttikäsi. Lähes yksi yhteen, vesimeloni ja ihminen siis. No katon nyt. Ihan sama. Niin laitetaan toi pullo tätä vesimeloniin vastaan ja katsotaan, sattuuko tälle mitään vahinkoa. Nimittäin sillä me pystytään demonstroimaan se, että mitä tapahtuu, jos tommonen pullo mäjähtää kädessä. Ja jos Tai ei pää- tapahdu tai mitään, pää vieressä. hei, jos ei tapahdu mitään, niin Matti pitää seuraavaa kädessä. Joo, tälleen näin. Hei, hullu saa olla, mutta ei tyhmä. Noniin, Lähdetään tekemään. hölmöläiset. Lähdetään tekemään sitten, eli... Noniin, ootko valmis? Taas mennään. Jees, taas mennään. Varmaan riittää. En mä tiedä riittääkö. Ei. Laitetaan kato aina No kato maksiin. kun siihen... Alright, eli sit mennään. Korkki kiinni. No taakse. Noin, nyt mä lähden myös itse pois kuvasta. Ah, Ei siinä kauan aikaa ollut verrattuna äskeiseen. ei paljon ootellut. Ei. Mikä on melonin kohtalo? En suosittele kumminkaan pidetään kädessä mennään. Tää melonihan on nimittäin halki. Kyllä tää kumminkin teikö kova iskun tälle on antanut. Eli kuten sanoin, hullu saa olla, mutta ei tyhmä. On tää, kato halkihan tää menee. Hei jätkät, sain ihan järjettömän idean tosta vesimelonin hommasta. Alright, minkälainen idea? No kato, kun siinähän oli ihan järjetön paine, niin mitä jos laitetaan se tämmöiseen suuntausputkeen, Joo. se pullo tänne pohjalle, sit laitetaan toi vesimeloni siihen päälle. Niin jo käytetään niinku pohjapanoksena. Niin, koska se paine suuntautuu vain yhteen suuntaan, niin katsotaan kuinka korkealle toi vesimeloni lentää. Et tavallaan tämän jälkeen me tiedetään vähän sen edes osviittaa, kuinka paljon painetta meillä kertyy tuollaiseen isompaan pulloon. Riittääkö sampumaan meidän vesimeloni taivaalle? Lähdetään koittamaan. Nyt mennään. Fakta on se, että äsken nähtiin pullo räjähti varmaan 5-6 sekuntia tämän äskeisen laiton jälkeen. Nyt meillä pistetään vähemmän sinne jäätä, että meillä on vähemmän pelivaraa kuin 5 sekuntia tuon melonin ja kaiken muun operoimisen kanssa. Ei. Ootko valmis? Tähän valmis päälle tää. Eihän se, Tähän sinä. ei se on niin vaarallista. Eihän tää tuu Mutta et laita sitä korkkia vielä kiinni ennen kuin mä oon saanut ton melonin käteen. No riittää älykkä eteenpäin. Noin. Alright. Ja valmiina. Valmis. Laita korkki kiinni. Noin. Sammut! Juman kautta se mäjähti tuohon yläreunaan lujaa! Siis tän takia muistakaa, nää voi räjähtää käsissä näin. Ihan koska vaan! Mut tärkeintä on muistaa Ette niinku, kato sinne putkeen. koskaan ei pidä kattoo putkeen. Et tässäkin, et just saa sen paikalle ja nousi ylös, niin silloin lähti. Mäkin ajattelin vielä huutaa läpällä, mä ajattelin, että kato sinne putkeen, onks se melonin pohjalla? Onko se? Puu! Hei kunnit! Nyt on vähän temppuiltu vesimelonien kanssa, vähän vesipullojen kanssa, mutta me kumminkin tänään meidän piti tehdä kuivajääpommi. Totta. Mitä meillä on jäljellä kuivajäätä noin 25 kiloa. Että mitäs tällä kuulostaa teidän korviin, jos me tulee räjäyttämään tää meidän pöytä? Elikkä 200 litran peltitynnyri. Joten kunnit,
Eikö mennä? Alright, se olisi meidän illan päälähtö, eli 200 litrainen tynnyri. Vettä 30% ja sitten perään laitetaan noin 5 kiloa kuiva jäätä. Right. Oi, hyvin pulputtaa. Niin kovaa pulputtaa, että tulee noin jäät ulos. Sekatkaa! Sinne vaan. Oi, hyvää päivää. Siinä on kova paine. Meitä ei tää korkki tässä saada kiinni vielä, mutta kohta sinne saadaan. Eiköhän se meille ihan kohta siitä. Vielä vaan lisää. Joo, kunhan nyt ensimmäisen kuupaan saa tyhjää. Se on kato niin kova paine jo, että se heittää sen lumet vastapalloon. No, sitten vaan lisää sinne. Valmiiksi on nää kuulat korviin, eli nää tulpat korviin valmiin. Veikkaa, että se voi olla hyvä määrä tästä paineen kerran kanssa. Painat? Joo. Okei, ja pönttö sipuu. Morjes! Morjesta! Nyt lähdetään! Noniin! Hyvin paksuu! Hyvin paksuu! Pois mun palon sieltä! Mitä on kohta räjähtää? Se on niin täys. Ei nyt tossa, kun kuinkaan on, toi räjähtää. Niinhän siinä vaan kävi, että me oltiin varmoja, että tämän kuivien lisäyksen jälkeen tää tynnyri räjähtäisi viimeistään 15 minuutin jälkeen, mutta me oltiin täysin väärässä. Nimittäin todellisuudessa me kuvattiin 2 tuntia ja venattiin, että tää tynnyri lähtisi. Mut niin ei vaan sitten ikinä käyty ja sen jälkeen me luovutettiin ja lähdettiin vetää täältä. No mutta ei hätää, onneksi WhatsAppiin tuli viesti Henkan faijalta itse asiassa 2 tuntia sen jälkeen. Kello oli 12 melkein yöllä. Tuli viesti, että mitä te räjähdette siellä pellolla tähän aikaan, että ne on nukkumassa. Ja tää on mäsähtänyt yksin tähän pellolla keskellä yötä. Joni, osaatko sanoa, että minkä takia? Mikä meni väärin eilen? No, mä vähän epäilisin, että te ette varmaan siitä pienestä korkistossa ollut tarpeeksi sitä jäätä sinne sisään. Joo. Se on todennäköisesti käynyt näin, että kun te olette kaatanut jäätä, niin paine on heittänyt vaan sitä mukaan ulos, kun te yritätte laittaa lisää sinne. No niin, siinä kyllä itse asiassa kävi. Joo, kyllä. Aikamoinen pöhinä siinä kävi, kun Siis se oli hirveä paine, mikä siinä oli. Plus myöskin se, että se ensireaktio, mitä jää tekee veteen laittaessa, niin se tekee kaikki isomman kaasun silloin. Se ongelma on tosta nimenomaan se jäänlisäysvaihe, se kestää liian pitkään meillä. Joo, mutta mulla olisi tuolla autossa sellainen vähän modattu tynnyri mukana. Siihen on tehty sisälle sellainen taso, minkä päälle voidaan laittaa tää jää. Ja alapuolella saa olla siis täysin erillään siitä jäästä se meidän neste siellä. Joo. Sen jälkeen lyödä kansi päälle ja tynnyri nuri. Alright, se on sitten uusi yritys meidän tynnyrin kanssa. Tää versio on vähän erilainen, nimittäin tän taakse laittiin tällainen niin sanottu traktorin takalevy, mitä vasten tää tynnyri kipataan ensin tällä meidän narulla, mikä pitää huolen siitä, että kaikki jää holahtaakin täältä levyn päältä suoraan tänne meidän veden sekaan. Ja laitetaankin tänne tällä kertaa ihan reilusti tätä jäätä. Eli tämähän tynnyri tarvitsee sen reilu 3 kiloa kerätäkseen sen 8 paarin paineen tänne. Niin laitetaan sinne 10, niin varmasti lähtee. Ja täällä on alkusenkin se vettä jopa 75 litraa alapuolella, mikä riittää varmistamaan sen, että jäämäärä holahtaa sen veden sekaan, aiheuttaa järjettömän kovan reaktion välittömästi. Tai niin vaikin luullaan. Eli siellä kotikatsojissa nyt voitte tähän väliin kommentoida, onnistuuko tää meidän pommiyritys vai onko tääkin uudestaan ikävä kyllä tuhnu. Jätkä, nyt lähdetään paukuttamaan. Yes. Yes! Ja Matti! Antti sieltä takaa! Lähtee! 3, 2, 1!
just, niin kuin vähän aikaisemmin mietittiinkin, että kun tollanen jäämäärä meitä on veden sekaan välittömästi, niin se käytännössä sublimoituu ihan välittömästi. Niin se, että niin kun tossa meni maksimissaan 5 sekuntia. Ei mennyt sitäkään. 4 Kyllä se oli niinku sekuntia. ihan saman tien, kun se tynnyri kolahti maahan, niin se oli niinku... Hei Joni, vanha paine- ja tynnyrituntija. Paljonko tän tynnyrin pitäisi kestää oikeasti painetta ennen kuin tää korkkaisi? Joo, eli siis valmistajathan lupailee tynnyränsä 3 paaria paineenkestoa, mutta koeponnistuksessaan pitää olla aina 3-kertainen varmuuskerroin. Eli käytännössä noin 9 paaria ja silloin kyllä lähtee. Mut hei, jos sä tykkäsit tästä jaksosta, niin jätä kommenttia alle, mitä haluat nähdä jatkossa. Ja muista antaa meille myös yläpeukkuja. Ja jos haluat tähän siistejä juttuja jatkossakin, niin tilaa meidän kanava. Ei muuta kuin ensi kertaa, se on morjesta! Morjesta!